me puhutaan urheilusponsoroinnista ja urheilusta. Ella, kerro itsestäsi. Mä oon Ella Junnila. Mä oon korkeushypyn naisten Suomen ennätysnainen. Ja niin, mä hyppään korkeutta hommat. Paljon sä oot hypännyt? 195 tässä vuonna. Okei. Okay. Miten sä meinaat tänään treenata? Tänään olisi vuorossa punttiharjoittelua siellä. Rinnalle vetoa, kyykkyä ja keskivartaloa. Kuinka pitkä? Noin 1,5 tuntia. Okei, okay. Hyvä. No niin, sä urheilet melkein kokopäiväisesti, eiks niin? Sä opiskelet vähän välillä. Joo, kyllä. Että mä urheilin ihan täyspäiväisesti tuossa vuoden päivät, mutta sitten mä aloitin opiskelut siihen sivuun nyt tänä syksynä. Okei, paljon sä treenaat päivässä, niin kuin tunteja, jos ajatellaan? No tälleen syksyisin, niin varmaan 2–3 tuntia päivässä, että jos tää kaikki verkat ja huoltavat siihen mukaan. Ja kerran päivässä, joskus 2 kertaa päivässä, ja sit sitä määrää lisätään joulua kohti ja sitten ruvetaan herkistelemään. Yhteistyökumppani on kuitenkin, niin kun sulla on tärkeää, että sä saat jostain rahaa, että sä elät, eiks niin? On, siis se on käytännössä yhteistyökumpparit on se, että millä mä pystyn urheilemaan ammattimaisesti. Että se on se tulonlähde, mistä mä saan maksettua vuokrat, millä mä saan ostettua ruokaa, millä mä elän, sitä palkkaa. Okei. Okay. No mutta tietysti mikä on tärkeää, että niin kun mä oon ollut aika monen urheilijan auttanut niitä urheilumarkkinoinnissa kaikissa ja tää renttien niin kun mukana olla tämmöisessä yhden urheilijan kanssa on uskomattoman tärkeä siihen, että hän voi keskittyä siihen, ettei hänen joka päivä tarvitse miettiä, että mistä saa rahaa. Ja yhteistyökumppanin kanssa töitä tekeminen on myös miellyttävää, kun niitä ei ole liikaa. Ja Rentti on varmaan sulle hyvä yhteistyö. On siis todella hyvä. Sopii mulle tosi hyvin ja mä koen, että mä sopien myös Rentalle tosi hyvin. Että niin, me eletään hyvässä symbioosissa Rentan kanssa. Tänään me ei hypätä, kun ei ole rimaa, mutta me mennään katsoa, kuinka korkea toi 1,95 on. Nyt mä näytän teille, kuinka korkea 1,95 on. Se on vähän mun yli ja vähän Ellan yli, eli se on tosi korkealla. Mikä sun tavoite on? Paljon sä kuvittelet, että sä voisit joskus hypätä? 2 metriä on se mun tavoite, mutta vähän enemmän pitää hypätä, että jos sen olympiamitali haluaa. Mutta ainakin se 2 metriä. Sitten sun pitää hypätä enemmän kuin 2 metriä, että sä meinaat olympiamitali. Onko se sun tavoite? On, ehdottomasti. Mitä se vaatii, että sä pääset sinne 2 metriin? No se vaatii pikkasen vielä parempaa vauhdinhallintaa. Se vaatii teknistä lähes täydellisyyttä. Se vaatii kovempaa iskunsiedon kykyä. Että se, että hypätään vaan se 5 senttiä korkeammalta, niin se tarkoittaa aika paljon voimia siihen ponnistukseen lisää. Niin siellä on semmosia pieniä juttuja, mutta että huipulla ne marginaalit on pieniä, niin niiden eteen tehdään töitä sen mukaan. Okay. Mites nyt, että kun on tämmöiset vuodet, kun nyt tämä korona esimerkiksi, nyt ei pääse ulkomaille treenaamaan, niin vaikuttaako se sun harjoitteluun? No kyllä se mulle ainakin henkilökohtaisesti sen verran vaikuttaa, että mun piti itse asiassa nyt lähteä 6 viikon eteläleirille tässä syksyllä, että oltaisiin saatu lämpimässä otettua paljon tehoja irti, pystytty tekemään paljon määrää, niin että oltaisiin keho pystytty viemään pidemmälle, mutta Suomessa se ei nyt ole mahdollista, kun täällä on kylmä. Mikä sun ruokavalio on? Onko sun joku spessu ruokavalio vai? Mä oon tosi tylsä, mä oon ihan sekasyöjä. Okay. Syön lihaa ja tietysti runsaasti kasviksia ja vihanneksia ja hiilihydraatteja ja kaikkea. Siis tasaisesti kaikkea. Entä onko sulla jotain lisäravinteita tai semmosia, mitä sä palauttavia tai jotain? No mä käytän itse asiassa maitoa palauttavana juomana, että siinä on hyvin proteiinia ja mä itse tykkään siitä. Ja sitten jos siitä haluaa vielä jotenkin niinku hiilihydraattia lisää, niin laittaa vähän valkoista sokeria joukkoon, niin se on se mun palauttava juoma. Okei. Paljon sä hyppäät 3 laikkaa? Mä en varmaan ikinä hypännyt 3 laikkaan. Sun pitäisi kokeilla. En mä uskalla. Siinä on niin hirveästi vauhtia, että voi kyllä käydä köpelösti, mutta ehkä sitten joskus, kun mä aktiivisesti lopetan korkeushypyn hyppäämisen, niin mä siirryn muihin lajiin. No miten? Pääset sä Tokion olympialaisiin? Yritys on ainakin kova, että tällä hetkellä mun ranking-sijoitus ei sinne riitä, mutta onneksi tuloksia saa vielä tehdä
ja tulevan hallikauden ensi kesänä. Ja paljon sun pitäisi hypätä, että sä pääset? 196. 196? Kyllä. Se on kuin sentti enemmän, kai sen sentittää. Mä ainakin yritän mahdollisimman parhaan. Niin kuin sanoit, että mä hyppään. Joo, mä hyppään, mä lupaan sen. Okei, hyvä. Kiitos Ella. Tässä oli pieni pätkä huippu-urheilua ja nyt te saatte vähän sulatella tätä. Mutta tässä on niin kylmä, että nyt me lähdetään juokseen. Moi!